Niin, että kohta mä oon taas tuolla viimeisenä. Ei, mutta kato, ensin päästettiin saksalaistytöt eteen ja... Ei, mutta mä en... Niin, mutta kun mä en niinku ymmärrä sitä, että miksi ne sai mennä tonne. Että onko siellä joku syy nyt, kun tässä kun laukattiin vai? En mä tiedä. Mistä näytti aistikua? Se halusi ne saksalaiset vaan. Nyt tuohon Liisan perään. Joo. Saksalaiset laudut. Haluu jutella niiden. Oi joo. Saa puhua äidinkieltään. Kyllä mä tavallaan sen ymmärtää. Totta kai joo. Ja on se kivempi puhua nättien nuorien tyttöjen kanssa kuin meidän vanhoja kalkkunoiden.